tavallaan kaikkien silmiä kaupungeille eri tavalla. Eli tietysti tämä koronatilanne, joka on pysäyttänyt paljon, niin onko teidän niin kuin kulmasta katsottuna niin jokin muuttunut? Onko jotain, joku tapa ajatella tai katsoa ja tarkastella kaupunkia muuttunut teidän organisaatiossa? Karla ensin. No, hyvä kysymys. Mä itse asiassa esitin tämän saman kysymyksen itse eilen tuolle Max Alftanille, joka on jatkuvassa yhteydessä tuon Kjell Nordströmin kanssa, jonka varmasti moni tuntee. Ja mä kysyin, että onko Kjellin ajattelu muuttunut siitä, kun hän on koko ajan puhunut näistä megakaupungeista ja siitä, kuinka keskittyy. Ja nythän on puhuttu tästä, että onko tämmöinen Nurmijärvi-ilmiö tulossa takaisin. Eli että onko sitten kuitenkin niin, että jos etätyöt lisääntyy ja niin Max vahvisti tämän, että hän oli kysynyt just tätä samaa Kjelliltä ihan hiljattain, ja ajattelu meni niin, että kyllä se vahva trendi on edelleen se, että me ollaan menossa kohti näitä, niin kuin, että kaupungeista tulee ikään kuin uusia valtioita ja ihmiset haluaa asua kaupungeissa. Mutta tämä satelliittiajattelu, että se voi olla, että on just näitä satelliitteja, aikaa jaetaan just sillä tavalla, että ehkä ollaan 3 päivää toisessa päässä, 4 päivää toisessa tai toistepäin, miten se nyt ikinä sitten menee. Et minusta se on niinku ihan uskottava ajatus. Sitten tietysti jos tuon lähemmästä tai ihan omaa tekemistä, meillä koneella me suoritetaan joka päivä tuolla niinku kentällä yhteiskunnan toiminnan kannalta kriittistä toimintaa, eli meidän huoltomiehet pitää esimerkiksi sairaalojen, vanhusten, kaikenlaisten hoivakotien hissit liikkumassa niin, että ihmiset pystyy, ja kaikkien asuintalojen hissit liikkumassa, että ihmiset pystyy elämään, liikkumaan turvallisesti, tehokkaasti, elämyksellisesti. Niin tämä poikkeusaika ei ole meille sinänsä tarkoittanut laajamittaisesti mitään, että lähdetään etätöihin ja hautaudutaan koteihin, koska se meidän toiminta pitää yhteiskunnan liikkeessä. Ja meidän missio on tehdä kaupungeista parempia paikkoja elää, niin jotta se toteutuu, jotta me toteutetaan sitä missiota, niin on pitänyt ja on saatu jatkaa melko normaalisti. Tietysti tietynlaisiin niin kuin turvallisesti on pitänyt pystyä tekemään tietynlaisiin poikkeuksiin, mutta ehkä tässä niin kuin muutama ajatus tuohon sun kysymykseen, että erittäin kiinnostavaa. Kaikkea aikaa. Erittäin kiinnostavaa. Teemu, te olette tietysti myös siellä toimialalla, joka on itse asiassa jatkanut koko ajan ja niin kuin muistuttaa meitä siitä, että kaupungit ei ole pysähtynyt yhtään mihinkään, vaikka me ollaan menty ehkä vähän etäämmälle siitä, niin miten sä katsot tätä ikään kuin koronan herättämää uutta tietoisuutta ja miltä se näyttää teidän näkökulmasta? Joo, ihan samoja pointteja oikeastaan, että semmoiset asiat, mitä on tunnistettu jo aikaisemmin, että ihmisillä on erilaisia tarpeita ja tapoja asua ja tehdä töitä ja näin, niin se on niin kuin korostunut tässä näin, ja niin kuin yksilöilläkin on eri tarpeita, ja ehkä se meidän duuni siinä on sitten tuoda nämä niin kuin ihmisten tarpeet sinne todellisuuteen sitten noissa alueiden ja kiinteistöjen kehittämisessä, ja se on niin kuin korostunut oikeastaan nämä erilaiset tarpeet, että miten me saadaan rakennetussa ympäristössä aikaan semmoiset puitteet, että siellä on niin kuin jokaiselle ihmiselle soveltuva tapa liikkua ja asua ja tehdä töitä ja käyttää palveluita ja niin edespäin. Niin se on ehkä tuossa korostunut, ja sitten tietysti on huomannut, että otettu isoja harppauksia niin kuin tämmöisten arkipäiväisten asioiden tehostamisen kannalta, niin kuin ruoan verkkokauppa tai etätapaamiset ja näin poispäin, niin semmoista asiat, mitkä on ollut koko ajan tuloillaan, niin on ottanut isoja harppauksia tuossa noin, niin nämä on ehkä päällimmäisenä nyt siinä havaittu. Just näin. Juha Vihma toi tuossa mainiossa ja hyvin voi sanoa ehkä niin kuin vilpittömässä esityksessään niitä haasteita, mitä näiden hienojen projektien takana on, jota kun lähdetään vahvoilla tavoitteilla ja varsinkin nyt sitten tämä kysymys tästä hiilineutraaliudesta, johon teidän molempien yritykset on hyvin voimakkaasti sitoutunut ja se näkyy monella tasolla. Tämä kestävyyskriisin ratkaiseminen, niin miten Karra teillä, niin kuin, mitä te pidätte niin kuin vaikeimpina asioina teidän näkökulmasta ratkaista, mitä te tarkastelette? Mitkä on ne niin kuin kaupunkielämässä niin kuin kaikkein hankalimmat kohdat, missä se jotenkin ei yksi ratkaisu riitä? Tai nimenomaan tämä ekologisuuden näkökulmasta. No ehkä jos lähestyy sillä tavalla, jos ajattelen, niin kuin reflektoi vähän sitä, mihin me keskitytään, niin meillä
me ollaan tehty vuosikymmeniä töitä tavallaan alun perin niin kuin energiatehokkuuden eteen, eli se lähti meidän omista ratkaisuista, tuotteista. Just. Eli jos ajatellaan vaikka nykypäivän hissiä, joka vaikka johonkin NCC:n uuteen kohteeseen asennetaan, niin sen energiatehokkuus, tai se kuluttaa noin 90% vähemmän energiaa kuin 90-luvulla asennettu hissi, ja se on musta aika huikea hyppy, jos sitä pysähtyy hetkeksi niin kuin miettimään. Ja se hissin energiankulutus on ihan merkittävä osuus tavallaan rakennuksen energiankulutuksesta siinä elinkaaren aikana, niin sen takia sillä on oikeasti merkitystä. Mutta sitten totta kai tässä niin kuin myöhemmin, se oli se niin kuin alkuperäinen fokus, myöhemmin fokus on siirtynyt enemmän niin kuin laajempiin kysymyksiin, että miten se koko toiminnan jalanjälki ja kaikki mitä tehdään ja miten pystytään niin kuin jättämään jälki ylipäänsä siihen kaupunkikehitykseen ja yhteiskuntakehitykseen ja siihen, että miten ihmisvirrat kaupungeissa liikkuu ja rakennuksissa. Ja ollaan kyllä sitouduttu, tai tämä asia on meillä niin kuin kovasti fokuksessa ja kyllä aika pian tullaan kertomaan lisää siitä, mitä meinataan tehdä ja sitoudutaan kyllä niin kuin hyvinkin kunnianhimoisiin tavoitteisiin. Ja kun kysyt sitä, mikä on vaikeaa, niin tietysti ehkä yksi, jos ajattelee, mikä siinä meidän toiminnassa on kaikkein suurin tämmöinen päästötekijä, niin se on tämä meidän huoltoverkot, autot, jotka ajaa ympäriinsä. Niin siinä tietysti on olemassa jo tänä päivänä ratkaisuja, esimerkiksi sähköautoja, mutta sitten on nämä kantamakysymykset. Jos ajatellaan Suomenkin tyyppistä maata, niin meillä on 24/7 toimiva päivystyspalvelu, että jos esimerkiksi ihminen jää hissiin jumiin jossain, niin meillä on tietty lupaus, että me ollaan siellä erittäin nopeasti paikalla. Ja Suomen kaltaisessa maassa se tarkoittaa aika paljon ajelua, varsinkin kun lähdetään vähän Helsingistä pohjoisempaa. Niin sitten just tämä, että miten esimerkiksi millä aikataululla pystytään siirtymään tällaiseen täysin niin kuin sähköautoverkostoon, niin se on niin kuin, siinä on tiettyjä haasteita. En mä sano, että se on vaikea, mutta koska haluan olla optimisti, mutta siinä on niin kuin haastetta. Joo. Ja ehkä sitten toinen voi ajatella, että kun ollaan täysin globaali toimija ja meillä on aika laaja toimittaja-alihankkijaverkosto, niin tietysti nyt meidän fokus, me ollaan oltu aika fokusoituneita omaan toimintaamme aika pitkään, mutta nyt se fokus varmasti siirtyy enemmän ja enemmän siihen suuntaan, että miten me varmistetaan, että meidän tuhannet alihankkijat ja toimittajat, miten me varmistetaan heidän hiilineutraalisuus jollain aikavälillä, eli just katse myös siihen kumppaniseen laajemmin, siihen ekosysteemiin, missä elämme ja mitä kehitämme. Ja sitten toisaalta kaikki tämmöinen materiaalien kierrätettävyys, että kyllä siinä on monta teemaa fokuksessa ja hurjan mielenkiintoisia, mutta jokaisessa on myös tiettyjä haasteita. Jos ne ei olisi haastavia, niin ne olisi toteutettu jo aika päivää sitten. Kyllä, ja näkee, että on ketjuntumisen, että ei välttämättä heti kaikille tule mieleen, että koneen yksi haasteista on tämä niin kuin kysymys tässä autolla ajamisesta ja tämän verkoston ylläpitämistä, tämän palvelulupauksen täyttämisestä. Entäs NCC:n näkökulmasta? Mielellään myös pikkasen sitä ikään kuin sosiaalisen kestävyyden puolta siinä, eli jollain tavalla niin kuin minkä tyyppisiä asioita, kun te katsotte kestävyyttä, koska tehän olette myöskin monessa mielessä, kun olette infrastruktuurin ja muun osaajia, niin katsotte myös, että miten me kaikki ihmiset voidaan toteuttaa sitä kestävää elämäntapaa. Juurikin näin, että pyritään taklaamaan ne kaikki kolme osa-aluetta, sosiaalinen ja taloudellinen ympäristöaspekti tuossa vastuullisuudessa. Ja se, minkä asioiden kanssa NCC:llä ollaan työskennelty niin kuin viime aikoina, niin yksi on muun muassa niin kuin tähän liittyen, niin osallistaminen, otetaan kaupunkilaiset mukaan niiden kiinteistöjen ja alueiden kehittämiseen, ja miten me voidaan siinä niin kuin mennä vielä paljon pidemmälle kuin se, vaikka mitä kaavaprosessit vaatii, miten me saadaan kaikki ihmiset mukaan kehittämään niitä meidän alueita ja kiinteistöjä yhdessä, niin siinä niin kuin yhtenä esimerkkinä. No sitten ollaan, paljon mietitään kiinteistöjen energian käyttöä tulevaisuudessa, miten se fiksusti pystytään järjestämään, ja siinä nyt esimerkiksi ollaan tuossa Helsingin Energian kanssa Pasila-alueelle tavoitellaan, että päästäisiin kehittämään jotain tapaa tulevaisuudessa tehdä fiksusti näitä asioita. Ei ehkä pelkästään kiinteistökohtaisesti, vaan miettiä, niin kuin, että miten tietyllä alueella voidaan energiantuotantoa järjestää sille, että siellä on paikallista energiantuotantoa tehty fiksulla tavalla. Ja sitten ehkä kolmantena nostaisin tuon niin kuin kiinteistöjen käyttöasteen, että se on niin kuin meillä paljon tapetilla. Miten pystytään kehittämään semmoisia kiinteistöjä, että niiden käyttöasteet on korkeammat. Sillä on paljon vaikutuksia
kiinteistöjen päästöihin, mutta sitten esimerkiksi, että miten luodaan tässä aikaisemmin esitelty esimerkiksi avointa katutilaa ja mielenkiintoista kaupunkiin, jos me saadaan kiinteistöjen käyttöasteita ylöspäin, niin sillä pystytään paljon saamaan aikaa. Ja se on meillä ollut paljon kanssa tapetilla. Meillä on valmiina työkalut, kun kehitetään kiinteistöä, että miten sitten ne loppukäyttäjät esimerkiksi voi jakaa omia tilojaan niiltä osin, kun itse eivät niitä tarvii, joko vaikka toimistoaikoina tai niiden jälkeen, niin tämän tyyppisiä esimerkkejä. Mitä te toivoisitte, että Pohjoismaissa voitaisiin jollain tavalla enemmän tuoda meidän ikään kuin kaupunkiajatuksesta eteenpäin, ihan siis brändi, markkinointikin mielessä, että mikä olisi semmoinen ikään kuin meidän tarjoama viesti maailmalle, joka työskentelee, kaikki me työskennellään nyt näiden samojen ongelmien parissa. Mitä toivoisitte? Karla ensin. No, mä näen sen pohjoismaisuuden tosi vahvana arvona ja vahvana brändinä tietyllä tapaa. Että kyllähän se, jos ajatellaan monia sellaisia teemoja ja trendejä, mitkä on kovin ajankohtaisia maailmassa, on se sitten tasa-arvoa, vastuullisuutta, ympäristötietoisuutta, niin nämähän on hirveän pohjoismaiseen arvopohjaan nojaavia teemoja. Ja et moni näistä asioista on tietyllä tapaa ehkä lähtenyt ja liikkeelle tai ainakin mennyt nopeasti eteenpäin nimenomaan niin kuin tässä kolkassa maailmaa. Että kyllä itse näen, että niin kuin pohjoismaisella yhteistyöllä ja koko tämä pohjoismainen hyvinvointimalli on aika uniikki maailmassa. Näen, että pohjoismaisella yhteistyöllä voidaan saavuttaa just esimerkiksi tässä kaupunki. Meillä on aika hienoja kaupunkeja täällä Pohjolassa. Et ihan jotka houkuttavat tietysti koronan ulkopuolisessa ajassa niin kuin aika paljon turismia ihan joka puolelta maailmaa, ja se kuvaa sitä, miten uniikkeina ne nähdään, niin myös ehkä se, että onko siinä tilaa kehittää näitä kaupunkeja pidemmälle yhteistyössä niin kuin pohjoismaisten isojen kaupunkien kesken ja pääkaupunkien, niin se on minusta aika kiinnostava ajatus. Teemulta vielä kommentti. No joo, mekin ollaan tietysti pohjoismaalainen yritys, että kyllä me yritetään jakaa mahdollisimman paljon tietoa eri maiden ja varsinkin kaupunkien kesken, mitä fiksu on keksitty missäkin. Ja kyllä mä uskon, että tämä niin kuin pohjoismaalainen yhteiskuntatyyppi on hyvin otollinen siihen, että me voidaan niin kuin esimerkiksi ottaa kaupunkilaisia paljon aktiivisemmin mukaan ja siihen rakennetun ympäristön kehittämiseen, ja sitä kautta se on niin kuin osa tuotekehitystä tavallaan heti alusta alkaen, ja mun mielestä se on semmoinen systeemi, mitä ei välttämättä ole ihan joka paikassa, ja siitä voitaisiin ainakin kertoa eteenpäin sitten kyllä maailmalle, että miten täällä tehdään, ja ehkä vielä voitaisiin aktiivisemmin tuoda sitä niin kuin muihinkin maihin tietoa, että minkä tyyppisiä juttuja täällä tehdään, että meillä olisi varmaan paljon kerrottavaa kyllä enemmänkin.